Oli odottaa innolla Helsingin operakesää, niin kuin näette tuskin maltaa pysyä paikallaan. Tämän vuoden yksivetonaula on Selja Munjos, ihana madridilainen Selja, joka laulaa vatsasta operaa ja yhdistää siihen varjete esitykseensä taikuutta. Meillähän ei varmaan Suomessa ole ennen USA Got Talent finalistia nähtykään livenä. Musta on ihanaa, että tää on jo neljäs kerta. Tää alkaa vakiintua. Se on mahtavaa. Ihmiset alkaa löytää paikalle. Ja onhan se hauska tapahtuma. Siellä voi pongata kolmen viikon aikana niin jännittäviä juttuja. Kaikkea semmoista, jota et voinut arvata, että voidaan tehdä edes. Siellä on tärkeää visuaalisuus sen musiikin ohella ja monitaiteisuus ja kokeellisuus. Siellä on Musiikkiteatteria laidasta laitaan. Se on musta mahtavaa, koska musiikkiteatteri on niin hieno taidemuoto, kun se yhdistää kaikki taidemuodot kimppaan, että sillä, sillä on niinku tavallaan 360 astetta rajattomat mahdollisuudet tehdä ihmisiin vaikutus ja herättää heissä tunteita ja ajatuksia ja iloa myöskin. Sitä odotan kovasti näiltä esityksiltä.